varmblodig och hästar 2100 meter i loppet köras program med lite. Lähtöauton liikkeelle starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään niin suosikki 1 Andre ponkaisee lähtö laukalle ja jää muista. Hyvin liikkeelle 4 Nevede Chio, se hakee johtopaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. 2 Aldorain Fellowsen kantaan, 5 Wonder Woman on johtavan rinnalla. 6 Wild Celebrity toisessa ulkona, 9 Majestic Shark kolmas sisällä, 7 Mr. Northgate kolmas ulkona. Nelitenä sisärattaa 3 Break on Truth, kun kärjessä jatkaa 4 Nevede Chio, sen taakse on nyt päässyt kääntämään 5 Wonder Woman. Ja takasuoraan mennään avauspuolikassa, kellotetaan Toto 65 avauksessa 12,5. Toista rataa jää vetämään 6 Wild Celebrity, kun 1,5 kierrosta on matkaa maaliin. 7 Mr. Northgate ravaa toisessa parissa ulkona, sen takana kolmannessa ulkona 10 Caramel Kid, jota seuraa 11 Pacino Brave, se on kolmas suosikki. 8 Toto Crotto taivaltaa toista rataa viimeisenä, eli viidentenä. Kolmannessa sisällä jatkaa 2 Aldorain Fellow. Ollaan kartumassa etusuoralle 9 Majestic Shark 4 sisällä. Etusuoraan tullaan ja kärjessä jatkaa 4 Nevede Chia. Se on Toto 65 kakkossuosikki ja vetää 1000 metriä 15.518. Toinen puolikas eli vauhti rauhoittui. Siellä on viidennessä sisällä 3 Break on Through ja porukan päättää sisärataa 12 Judy's Love Girl. Muista ei nyt paljon 1 Andre. 900 metriä on tallikarteesta matkaa maaliin ja 4 Nevede Chio jatkaa kärjessä. Sen takana 5 Wonder Woman. Tämä rinnalla toista rataa ensimmäisenä 6 Wild Celebrity. Toisessa ulkona 7 Mr. Northgate. Neljännestä ulkoa 11 Pacino Brave kolmannelle kiriin. Saa kirissä peränsä numeron 8 Toto Grotto. Viimeistä kertaa mennään takasuoraan ja 4 Nevede Chio jatkaa kärjessä ja vetää kolmannen puolikkaan aikana 17,5 ja lähdetään viimeiselle 500 metrille, vauhti kiihtyy. 4 Nevede Chio johtaa, 5 Wonder Woman on sen kannoilla, 6 Wild Celebrity tämän rinnalla toista rataa, 3 yrittää 7 Mr. Northgate, takanaan 11 Pacino Brave. 300 metriä matkaa maaliin ja muutaman metrin kaulan on tehnyt 4 Nevede Chio numeron 5 Wonder Woman. Ja kaarrutaan loppusuoralle 9 Majestic Shark on 4 sisällä. 3 sisällä 2 Aldorain Fellow, joka saa nyt kiritilaa, kun tullaan loppusuoraan. 4 Nevede Chio jatkaa kärjessä, johtaa selvästi. 5 Wonder Woman on kakkosena. 9 Majestic Shark pääsee tulemaan sisärataa pitkin ja kiri. Kolmanneksi Toto 65 avaus menee numerolle 4 Nevede Chio. Viimeiset 500 metriä, 13.5, siis se V-Mondo meettää Tretton Femme. Seuraavan lähdön 4 esittelyyn 6 minuuttia, 6 minuuttia Tilde Villering Lopfyra. Lähdön 3 voittajaksi vahvistetaan numero 4 Nevede Chio, 15.3 voittoaika. Otetaan hyvin lyhyt kysymys.
tai eikä oikeastaan kysytä mitä, vaan näitä ääni Hannu Torviselle, niin mä keskityn puuskuttaa. No joo, että kaikki meni kyllä ihan hyvin ja valmentaja on tehnyt hyvää työtä hevosen kanssa ja hevonen on vähän innokas, mutta hyvä, että se into purkautuu sitten tartissakin oikein sen paikkaan. Onnittelut. Kiitos. Lähdön kolme voittaja on numero 4 Nevedi Gio. Markus ja Mari Laaksovirta Tammelasta ovat Nevedi Gion kasvattajat ja omistajat. Markus Laaksovirta valmentaa ja Hannu Torvinen ohjasti voiton. Ajalla 15.3 tuli Nevedi Gion uran ja kauden toinen voitto. Lämpimät onnittelut. Ja voittaja onnittelemassa MTV ja DNA. Esittelyyn 3 minuuttia. Deville Ringom, 3 minuuttia. Lähdön 3. Vahvistettu tulojärjestys on 4-5-9. Fyra, fem, nie. Onniks välde nimol. Esittelyyn 2 minuuttia. Deville Ringom, 2 minuuttia. Näe Ruotsin kriteerium ja hevoshuutokaupat Tukholmassa 22.–26. syyskuuta. 3 ravipäivää ja 2 huutokauppaa. Bussireitti Kuopio, Jyväskylä, Tampere, Turku. Matkan hinta alkaen.